ChatGPT:n sekä ilmais- että maksuversio on mahdollista toteuttaa henkilökohtaisia apulaisia hyvin monipuolisesti, että voidaan tehdä yksinkertainen runo- tai ruokalistan suunnittelija tai sitten esimerkiksi tutkimusapulainen tai laajan uuden opintokokonaisuuden apura. Ja tässä on perusideana se, että me voidaan määritellä normaalisti, kun kirjoitetaan syöte, jossain tapauksessa sama syöte jokaisen chattiin, niin me voidaan laittaa näitä chatin elementtejä tai valmiita syötteitä ihan sinne esiasetuksiin, jolloin niitä ei tarvitse toistaa. Ja tässä on myös se seikka, että sitten kun käytetään näitä esiasetuksia, niin ChatGPT menee ikään kuin tiettyyn moodiin, että jos sinne esimerkiksi pyytää kalevalaisuuttain kirjoittelemaan asioita ja alkaakin sitten uudessa chatissa tekemään ruokalistaa, niin ChatGPT tekee sitten kalevalaisuuttain ruokalistan. Eli siinä tavallaan rajataan ChatGPT:n käyttö tiettyyn tarkoituksiin ja se sitten nopeuttaa sitä työskentelyä monin tavoin. Ja tässä on nyt ihan ensimmäiseksi käydään läpi näissä, niin diat löytyy erikseen, niin ChatGPT:n perusasiat ja en käy tarkemmin läpi näitä, mutta tässä on ihan lyhyesti näistä yleisen ilmaisversion sit sekä tämän maksuversion ominaisuudesta, eli kun me lähdetään räätälöimään ChatGPT:tä, niin se on tehtävä kahdella eri tavalla. Ilmaisversio on oma tekniikkansa ja maksuversio on sitten oma tekniikkansa. Ja tässä on perusajatus tästä ChatGPT:stä rooleissa, eli me voidaan tavallaan pukea ChatGPT erilaisiin ammatteihin ja tilanteisiin ja rooleihin ja käyttötapauksiin. Ja tyyppiesimerkki on se, että työpaikalla yleensä tulee kahvipöydässä tai etänä muualla, niin hyvin usein tilanteita, että tähän tarvittaisiin nyt joku, joka osaa tehdä nopeasti esimerkiksi markkinointitekstin tai logon tai käännöksen tai taulukon tai lukujärjestyksen tai opiskelutavoitteita. Ja tämmöisessä tilanteessa tämä rooliajattelu ja nämä räätälöitävät esiasetukset niin sopii erittäin hyvin, että me voidaan hyvin tehdä niin maksuversiolla esimerkiksi graafikko, joka pullauttaa logoideoita, ja ilmaisversiollakin sitten niin kääntäjä, joka kääntää aika monelle kymmenelle kielelle tällä hetkellä. Ja tässä on esimerkkejä ChatGPT:n omasta käsityksestä, että mitä ammatteja se voi esimerkiksi tarjota verkko-opettajan rinnalle. Näistä voidaan olla montaa mieltä, kuinka hyvä se on näissä, mutta mä pyysin ChatGPT:ltä, että listaa eri 30 eri roolia ja ammattia, miten se voisi olla verkko-opettajan apuna. Ja tämä on ChatGPT-maksuversion itsensä piirtämä, että mitä isommalla ammatti on, niin sitä paremmin se omasta mielestään sitten osaa kyseistä ammattia. Ja aika monet näistä kyllä toimii, mitä mä oon itse kokeillut. Ja perusajatus on se, että jos me halutaan esimerkiksi tästä paletista joku apulainen, niin me aletaan yksinkertaisesti niihin esiasetuksiin kuvaamaan sitä, että millainen ammatti on kurssisuunnittelija ja mitä erityisosaamisia sillä pitäisi olla juuri sen oman työn kannalta. Hyvin kärjestäen niin tavallaan niin kuin tehtäisiin työpaikka-ilmoitusta, mutta huomattavasti vähemmän tarvitsee nähdä vaivaa. Että käytännössä tämä räätälöinti tai kustomointi, niin se on yleensä ihan muutaman minuutin homma, ellei sitten tarvitse jotain niin kuin todella erityistä siltä ChatGPT:ltä sillä kertaa. Ja usein riittää pelkästään se, että laittaa sinne esiasetukseen ihan tämän ammatin tai tittelin tai roolin. Ja sen lisäksi jonkinlaisen tavoitteen, että mitä sen kanssa halutaan tehdä. Että se tavoitteen määrittely niin helpottaa huomattavasti sitten sitä ChatGPT-fokusoitumista ja se antaa parempia vastauksia. Ja tässä on nyt esimerkkinä sitten ilmaisversio, joka on se yleisin. Sieltä valitaan oikeasta alareunasta klikkaamalla omaa käyttäjänimeä. Tulee tämmöinen Custom Instructions -rivi ja sitä painamalla päästään näihin valintakenttiin. Ja nämä ihan vaan täytetään tekstillä molempiin, niin mahtuu 1500 merkkiä. Ylempään kirjoitetaan tätä ammattia ja roolia ja sen osaamisia ja tavoitteet, ja alempaan kirjoitetaan sitten se vastaustyyli, että me voidaan esimerkiksi niin tehdä semmoinen räätälöity ChatGPT, joka vastaa suomeksi ja ruotsiksi joka kerta.
Tai sitten jos me halutaan tehdä kielen taitotasojuttuja tai skaalautumisia, niin me voidaan laittaa ne tasot sinne alempaan laatikkoon. Jos me halutaan vastaukseksi taulukoita tai esimerkiksi aineiston temaattista luokittelua, niin sitten me laitetaan se vastauksen toivottu lopputulos tänne alalaitaan. Ja niin edelleen voidaan pyytää siltä virallista kieltä tai hyvin leppoisaa tai neutraalia kieltä haluttaessa ja niin edelleen. Ja molempien vahtuu 1500 merkkiä, että se on ainoa rajoite. Mutta niillä pärjää aika pitkälle, että siihen mahtuu itse asiassa yllättävän paljon 1500 merkkiä, niin kun sitä vähän sitten hioo ja tiivistää tarvittaessa. Ja sen jälkeen se on sitten yksinkertaisesti käyttövalmis. Ja sitten tässä, niin tässä on nyt esimerkki syötetarkoitus Delphoin manageri koulutettaville, että tässä voidaan ihan kopioida tämä niin suoraan tämmöinen valmis Delphoin suunnitteluapuri, mutta tässä on aika laajasti kuvat, keskimääräisesti ei tarvitse kuvata ollenkaan näin laajasti, mutta tämmöinen prosessi, että miten sen kanssa edetään, ja tämä helpottaa elämää huomattavasti, että ChatGPT pysyy tavallaan tämmöisten vähän työläisempien tehtävien kanssa kyydissä. Tosin se kyllä joskus unohtaa koko jutun, mutta et periaatteessa silloin käsitys siitä rakenteesta, että miten sitä haluttua ongelmaa ratkaistaan. Et siinä on ensin osavaihe 1, 2, 3 ja 4 ja sitten päästään lopputuloksiin. Tässä on nyt sitten esitys tästä ChatGPT-4 virittelystä. Tämä ei ole yhtään sen hankalampaa, mutta maksuversiossa on huomattavasti paljon enemmän ominaisuuksia, niin mä käyn nämä hyvin pikaisesti läpi. Eli tuolta löytyy vasemmasta alareunasta niin tämmöinen Explore-täppä, ja sieltä päästään sitten MyGPTS-listaan, josta valitaan uusi botti. Ja täältä näyttää sitten botin alkuvaihe, viilaus, siellä on Configure-osasto, sitä täpätään. Sieltä löytyy sitten yksi kenttä, kun tuossa maksuversiossa eroteltiin tämä rooli ja tavoite ja sitten toisaalta vastaustyyli toisistaan, niin tässä voi laittaa kaikki samaan. Ja lisäksi tässä voi laittaa erityisesti aloitteleville käyttäjille, niin kuin opiskelijoille, niin valmiita esikysymyksiä 4 kappaletta. Eli vinkata sille käyttäjälle, kun se saa uuden botin, niin että näillä kysymyksillä pääset alkuun. Sitten voi, niin jos haluaa, niin antaa sille profiilikuvan ja nimetä sen botin, joka on silleen hyvä asia, että ne botit erottuu sitten toisistaan, koska nämä räätälöitävät botit, niitä tehdään nyt ympäri maailmaa ja niin niitä voi sitten ladata internetistä myös muiden tekemiä botteja. Ja se on tässä ehkä semmoinen yksi isoin juttu, että niin netissä on alkanut liikkua näitä linkkejä ja niin sieltä löytyy tosi mielenkiintoisia botteja ympäri maailmaa. Sitten siellä on vielä alareunassa niin liittyen maksuversion erityisominaisuuksiin niin 3 tämmöistä pientä täppää, että halutaanko, että se botti pääsee internettiin tai ei, halutaanko, että se piirtää dalleja kuvageneraattorilla vai ei, ja halutaanko, että se käyttää data-analyysi-ominaisuutta. Ja näiden tarvitsee pikkasen niin harjoittelua, koska esimerkiksi niin jos sekä kuvageneraattori että sitten tämä code interpreter eli kaavioiden piirtäminen on päällekkäin, niin jos haluaa, että se piirtäisi Excel-kaavion tai Excelia vastaavan kaavion, niin sitten se alkaakin tehdä sitä DALL-E:llä, jos molemmat on näistä päällä. Ja vastaavasti, jos siltä pyytää kuvaa, niin se saattaa joulukortin sijaan sitten piirrelläkin jonkinnäköisen Excel-kaavion. Eli niin jos ne molemmat on tuplana, niin sitten sillä saattaa mennä vähän hattu sekaisin. Ja tässä on sitten niin siirrytään jo pikkuhiljaa dedikoituun puoleen, eli data-analyysiin, miten siivotaan aineistoa, joten siirtäisin pallon Laurille käytännön demoista.